Tulorekisteri vie kohti digitaalista yhteiskuntaa. Toisinaan voi olla vaikeaa pysyä perässä siitä, paljonko on saanut palkkaa, eläkettä tai etuuksia. Erilaisten lomakkeiden täyttäminen ja lähettäminen eri paikkoihin voi olla vielä hankalampaa. Tämä kaikki kuitenkin muuttuu. Vuonna 2019 käyttöön tulee uusi tulorekisteri. Sähköinen tietokanta, johon on koottu kaikki tiedot palkoista, eläkkeistä ja etuuksista. Uudistus on yksi palkkahallinnon historian suurimmista. Mutta mitä tämä merkitsee koko suomalaiselle yhteiskunnalle? Vuodesta 2019 lähtien työnantajat ja kotitaloudet eivät enää ilmoita palkkatietoja eri viranomaisille. Tiedot menevät automaattisesti palkkatietojärjestelmästä tulorekisteriin tai ne lähetetään sinne asiointipalvelun kautta. Tietovirtaa viranomaisten ja eri tiedonkäyttäjien välillä, mikä tarkoittaa parempaa ja nopeampaa käsittelyä. Tarvittava tieto on myös saatavilla koko ajan, joten säästyy sekä aikaa että rahaa. Jatkossa kaikki näkevät tulotietonsa yhdestä paikasta. Tällä tavoin sinäkin voit katsoa milloin tahansa palkka- ja eläketietojasi turvallisesti ja ajantasaisesti. Tulorekisteri on yksi niistä uudistuksista, jotka muokkaavat Suomesta toimivaa digitaalisen ajan yhteiskuntaa. Haluatko tietää enemmän? Lue lisää, miten tulorekisteri muuttaa tapaa, jolla työskentelemme tulorekisteri.fi